tässä näitä nyt on. Niitä on reilu parisataa. Niin, kyllä. Eli Kiponiemen toimintakeskus on siis paikka, johon kokoontuu noin 5000 vierasta vuosittain, ja me haettiin uutta majoitustilaa. Tätä on suunniteltu pitkään. Tähän on tulossa 10 huonetta ja kokoontumistila. Pilarin päälle tulee arinapalkisto tohon, jonka päälle tulee CLT-elementti. Ja CLT-elementti on yksi osa tätä kokonaisuutta. Eli me haetaan tämmöistä ekologista rakentamista, rakennusta, joka hengittää. Ja siihen rakennukseen ei tule muovia rakenteisiin, ei tule mitään ylimääräistä. Jos käytetään lasivillaa, niin me käytetäänkin pellavavillaa, koska me halutaan tämmöistä luonnonmukaista hengittävää rakennusta. Ja siihen oikeasti liittyy myöskin tämä pilariperustus. Tähän jää ryömintätilaa noin 900 milliä ja se talo hengittää tämän alustan kautta. Ja tarkoituksena on tehdä niin kuin hyvän ilman ekologinen talo. Ja lähtökohta oli se, että ne tulisi valmiina pakettina, jotka vaan asennetaan sitten nopeasti paikalleen. Ja siinä vaiheessa, kun näitä asennettiin, niin meillä oli mittamies täällä paikalla, joka piirteli pilareiden paikat paikalleen ja kaivinkoneella nostettiin saman tien. Eli itse asiassa nämä 200 pilaria, mitkä tässä on, niin tuli tosi nopeasti paikalleen. Ja se on yksi ideaalinen asia, mikä tässä meidän koko perustuksessa oli. Tämä tulee nopeasti ja tämä tulee valmiina. Tilaajan kannalta tällainen teollisesti tuotettu pilari on laadullisesti vakaata. Me tiedetään juuri saavamme sitä, mitä me ollaan tilattukin. Me muutenkin tehdään tässä herätyksessä, tässä uudessa rakennuksessa semmoisia ratkaisuja, mitkä on niin teollisesti tuotettua. Joka meille tarkoittaa sitä, että tämä jätteiden määrä ja se prosessin koko kulku on koko ajan hallussa ja se on tehokasta ja se menee nopeammin eteenpäin. Ja me haetaan tässä kustannustehokkuutta, koska meille kaikki nämä rakennukset, joita täällä tontilla on, ne on lahjoitusvaroilla tehtyä. Eli me halutaan myöskin kustannustehokasta vaihtoehtoa, jossa kiinnitetään huomiota kustannuksiin joka instanssissa, mitä me tehdään. Meillä on yksi pääyhteistyökumppani, jonka takana on monta eri firmaa. Ja mun kokemus niin kuin tilaajana tästä on se, että tämmöinen yhteistyömalli on toiminut tosi hyvin. Me ollaan saatu sitä, mitä me tilataan, ja kaikkiin meidän tarpeisiin on reagoitu ja niihin on otettu kantaa. Ja siihen hyvään kokonaisuuteen liittyy myöskin tämä PCE:n pilaritoimitus, joka tukee tätä meidän rakentamista alusta loppuun asti.